kun sinä katsot vapaudella, niin puutteen sijaan sinä alatkin nähdä runsautta. Eikö niin? Siitäkin sinulla on kokemusta. Runsaus on varmuutta. Runsaus on vapautta. Ja näin, kun sinä katsot sitä dualistista maailmaa, joka tarkoittaa erillisyyden, yksilöiden maailmaa, jossa mielet eivät ole yhtä, vaan jokaisen mieli on erilainen. Niin voisiko se anteeksi annan alku olla rajaton mahdollisuus kaikille? Sillä anteeksianto on yhteistä jokaiselle. Kun yksi antaa anteeksi, samassa kaikki muutkin saavat. Koska jokainen veljesi on myös sinun ajatuksesi. Maapalloa ei voisi olla olemassa, ellei olisi mieltä, joka sinä havaitsee ja tulkitsee. Sinä löytäisit vapautta. Se ei ole lainkaan itsekeskeistä huolehtia siitä, että itse valitsee vapauden. Ja näin alkaa nähdä sen erillisyyden maailman samankaltaisena ajatuksen sisällössä. Alatko nyt päästä perille? Ja näin silloin maailmaa ei tarvitse muuttaa. Mä oon katsottu kantansa maailmaa. Ei harha ole hyvä eikä paha. No miksikö se ei ole hyvä eikä paha? Se ei ole siksi, että kun sitä ei ole olemassa. Se on kuviteltu maailma. Mutta siinä maailmassa jokainen sinä niin sanotusti elää, eli kokee ne kokemukset siellä. Ja siksi saadaksesi uudenlaisen kokemuksen, sinun on täytynyt tehdä valinta. Eikö vaan? Pääsitkö nyt? Kyllä, siis erittäin hyvä tuo ajatus, että ei minun tarvitse olla tätä harhaa muuttaa, kun sitä ei ole olemassakaan. Se on kokemusten summa. Pelon ajatus on kokemusten summa. Näin sitä voit muuttaa ainoastaan oman valintasi, miten sinä maailmaa katsot. Eikö se ole suuremmoinen, kun ei tarvitse alistua maailmalle. Ei tarvitse olla ylimielinen maailmalle. Ei tarvitse olla mitään.
maailma toimii keinona. Että sinä havahtuisit, mikä on väärämielistä ja mikä on oikeamielistä. Se on samalla tavalla, niin kuin sinulla olisi jatkuva tenttitilanne koko ajan. Mielisi risteilee iloa, mutta myös pelkoa. Siksi ei ole merkitystä, minkä muotoinen se maailma on. Onko se pallo vai onko se peräti pitkä tuska? Eihän sillä ole merkitystä. Ensimmäinen reaktio. Ensimmäinen reaktio. Lähes kaikilla on se, että eihän se nyt lituskaksi ole voinut muuttua, koska aina on ollut pyöreä. Maapallo on mielten summa, jossa mielet ovat valmentautumassa valitsemaan itselleen. Ja näin sinä pääset siitä pohtimisesta, mikä on harha, mikä on maapallo, mikä on ykseys, mikä on